Lepo, seno, lepo, seno, olalle, vie. Ei ole suihkua, mitä helvettiä, nukkumaan. Lepo, seno, lepo, seno, mitä vittu oot lihonu? Vastaa! En minä tiedä. Rallikärsti jääkäri Vuorinen, ole lähes lomille. Mitä helvettiä, hausit jalkaan! Mä vielä pois! Kaksiselta vasempaan, mars! Suihkuun pois! Herra Alikertti, jääkärit, Vuorinen, läskin lennuttaa tuon suihkuun. Mitä helvettiä? Lepo! Seno! Lepo! Seno! Ei täällä ole suihkua! Poistu! Mene helvettiin!